maapallon historiassa, sen verran mitä ihminen on pystynyt sitä tutkimaan, on ollut 6 suurta sukupuuttoaaltoa ja nyt on meneillään se 6. Toisin sanoen osittain juuri siitä johtuen, että ihmisellä on niin valtava rakentamistarve ja laajentumispaine, niin koko ajan kaikkialla eri puolilla maapalloa nakerretaan tavallaan eliölajien selviämismahdollisuuksia. Joka kerta, kun päätetään rakentaa uusia moottoriteitä, tehtaita tavallaan luonnon kustannuksella, syödään tietyssä mielessä sitä eliölajien perintöä, mitä meillä on vielä käytettävissämme. Mikä siinä on harmillista, että nämä nähdään nimenomaan vastakohtina toisilleen. Suurin osa näistä esimerkkeistä on sellaisia, että se ympäristöulottuvuus on nähty sellaisena kiusallisena piikkinä lihassa, joka on niin kuin estänyt tällaiset hyvin suoraviivaiset infrastruktuurihankkeet ja niiden toteuttamisen siinä muodossa, kun alun perin on suunniteltu. Ja siis on kyse ehkä lisäkustannuksista, mutta toisaalta samalla on voitu huolehtia esimerkiksi tällaisista ekologisista käytävistä sillä tavalla, että kuitenkin aika usein uhanalaiset lajit tarvitsevat riittävän sellaisen pinta-alan metsää, samanlaisia lajeja ympärille, jotta ne voisi ylipäätänsä säilyä. Muun muassa puhemies Niinistö aikoinaan ollessaan vielä hallituksessa ja valtiovarainministerinä arvosteli, että kaiken maailman tupajumeille tässä täytyy nyt varmistaa tällainen hyvinvointi. Ja sehän ei ole nyt ollenkaan niin yksiviivaista. Tässä nimenomaan puhutaan toisaalta yhtä lailla niin kuin alueellisesta kuin paikallisestakin eliölajien säilymisestä. Siis Suomessa voitaisiin tietysti periaatteessa kuvitella niin, että kun kerran tuolla Itä-Karjalassa näitä liito-oravia on 1000 määrin, niin eihän meidän tarvitse niistä huolehtia lainkaan. Mutta samanlainen kasvava paine kohdistuu tällä hetkellä Itä-Karjalan metsiin. Eli mun mielestä sellaista vastuuta ihmiskunta ei voi sivuuttaa missään päin maapalloa enää tänä päivänä. Siis joka paikassa, jossa puhutaan tästä vastakkainasettelusta, puhutaan myöskin siitä, että säilyykö ne eliölajit paikallisesti vai eikö. Jos ne ei siellä enää säily, niin siellä on yksi tyhjä alue lisää, joka todennäköisesti kasvaa, koska muuallakin tehdään samantyyppisiä ratkaisuja. Ja tietysti se lopputulos on aika lohduton.